Nyt on suursiivouksen aika. Viimeksi ihmisikä sitten vuonna 1945 Suomen kansa vaihtoi liki 80 kansanedustajaa. Nyt on uuden suursiivouksen aika. Minä olen Seppo Huhta, olen uusmaalainen perussuomalainen kansanedustajaehdokas, kaupunginvaltuutettu, kaupunginhallituksen jäsen Espoosta. Olen perheellinen mies, ammatiltani olen toimittaja. Meidän tavallisten ihmisten on välitettävä toistamme. Nimittäin, niin kuin olemme nähneet, herrat ja heidän puolueensa eivät sitä tee. Minusta on kunnia-asia, että pidämme huolta toistamme, mitä tahansa teemmekin tai missä tahansa toimimmekin. Toimimista tuli mieleen, että olen ehdokkaana seurakuntavaaleissa myöskin Olarin seurakunnassa. Numeroni valtuustoon on 31 ja neuvostoon 43. Meillä oli, lapsillamme on ja meidän lastenlapsillamme on oltava oikeus joulujuhlaan ja suvivirteen. Minun mielestäni kristinuskoa on puolustettava. Seurakuntavaaleissa ennakkoäänestys alkaa marraskuun ensimmäisenä päivänä. Tulevaisuus on otettava tosissaan. Tällä tarkoitan esimerkiksi sitä, että eriarvoistuminen ja suomalaisten köyhien määrän kasvu on pysäytettävä. Ahneus on pysäytettävä. Samoin on pysäytettävä tämä maahanmuuttovirta, jota meidän taloudelliset ja sosiaaliset voimavaramme eivät kestä. Emmekä me tätä hyökyä tarvitse. Toivon, että olet yhteydessä minuun. Minut tavoittaa helposti esimerkiksi Facebookista tai sähköpostiosoitteella seppo.huhta@netti.fi. Minun on tehtävä työtä, meidän yhdessä on tehtävä työtä suomalaisemman, avoimemman, rehellisemmän ja suoremman Suomen hyväksi.